Matkamme alkaa täältä Omaishoitajaliitosta, jonka historia alkoi vuonna 1991. Vanhus- ja lähimmäispalveluliitto Vallin aloitteesta perustettiin järjestö ikääntyvien läheisille ja omaisille. Järjestön tarkoituksena oli kehittää tukitoimia ja parantaa omaishoitajien vaikeaa asemaa Suomessa. Yksi perustajajäsenistä oli presidentti Tarja Halonen. Presidentti Tarja Halonen, Omaishoitajaliitto, silloinen Vanhusten omais- ja läheiset ry, perustettiin 20.5.1991. Olitte silloin Vallin puheenjohtaja ja perustamisasiakirjan ensimmäinen allekirjoittaja. Kerrotteko hieman, minkälaisissa tunnelmissa perustamiskokousta pidettiin Helsingin seurahuoneella? No, minun on vaikea muistaa, siitä on 30 vuotta, niin ihan täsmälleen. Muistan kuitenkin ne keskustelut, joita käytiin. Nimittäin tämän koko liiton taustahan on se, että siinä on vanhat työväenliikkeen vanhainkodit ja sitten siihen yhdistettiin myöskin sitten muuta palvelutoimintaa. Ja järjestö kasvoi tavattoman nopeasti. Tarve ikääntyvän väestön parempaan hoitoon oli silloin jo varsin huomattava ja sitten me osasimme kyllä laskea, että miten ihmiset vanhenee päivä kerrallaan. Ja niissä tilanteissa, joissa silloin elettiin vielä enemmän kuin tänä päivänä oli, että vanhusten kotihoito, kotona tapahtuva hoito oli aika tavalla säätelemätöntä ja vanhojen ihmisten läheiset olivat usein hyvin uhrautuvaisia. He tekivät siitäkin huolimatta hyvin raskasta päivätyötä, että he eivät saaneet paljonkaan ohjausta, neuvontaa, puhumattakaan siitä, että siitä olisi korvattu tai että heillä olisi vapaapäiviä tai vapaapäivien niin kuin sijaisia. Ja siinä tilanteessa, kun jouduttiin miettimään toisaalta sen ikääntyneen ihmisen, sen vanhuksen hoitoa ja toisaalta sitten näiden, jotka joskus on hyvin usein oman työnsä ohella, niin hoitavat sitä vanhusta, niin siinä tuli intressiristiriitoja. Oli niin kuin vaikea välillä niin kuin puoltaa toista tai toista puolta, piti sanoa toisaalta ja toisaalta. Ja sen vuoksi sitten katsottiin parhaaksi, että Valli jäi varsinaisesti hoitamaan vanhusten asiaa ja sitten henkilökunta niin sanotusti, oli ne sitten oikein ammattilaisia viran puolesta tai oli ne sitten tällaisia läheisyyteen perustuvan niin kuin hoitovelvoitteen, hoitosuhteen pohjalta. Ja mun mielestä tämä oli hyvä ratkaisu. Tässä mielessä voi sanoa, että perheenjäsenet tai muut läheiset, jotka sitä hoitotyötä tekivät, niin heidän järjestönsä tai heidän edunvalvontansa oli kasvanut jo sellaiseksi, että sillä oli mahdollisuuksia ja oikeutus lähteä omaan toimintaan. Tässä mielessä niin tunnelma oli, jos muistan oikein, niin pikkusen sellainen niin kuin, totta kai toiveikas, mutta vähän haikea, niin kuin aina kun lapset lähtee maailmalle. Että vaikka mä usein sanon, että korintolaiskirjassa sanotaan, että rakkaus kestää kaiken, niin ei se kyllä sitten kestä ihan mahdotonta fyysistä ja psyykkistä rasitusta, että se pääasia, se läheisyys ja se molemmille osapuolille sekä vanhukselle että hänen läheiselleen tärkeät ihmissuhteet, niin ne eivät saisi vaarantua siitä, että siihen on kasvavasti tuossa niin kuin hoitovelvoitteita.
toivottiin, että tämä perustettava järjestö niin toisaalta loisi itsetuntoa näille hoitajille, kouluttaisi heitä ja myöskin kannustaisi heitä sitten ottamaan asiat viranomaisten kanssa esille silloin, kun niitä pitää pystyä hoitamaan. Mun oma äitini oli myöskin vanhustyössä. Hän oli kotiavustaja ja myöskin pääluottamusnainen täällä Helsingissä. Ja tässä mielessä niin minulla on tuttua tämä jo lapsuudesta asti, että miten vanhustyötä tehdään. Ja myöskin hänen sanontansa, että ei punaposkiset iloiset mummut puussa kasva, että sitä pitää alkaa oppia vanhukseksi jo keski-ikäisenä. Ja tässä mielessä niin mä luulen, että meillä kaikilla on aika paljon oppimista sen suhteen, että mitä tulee, minkälaisia tilanteita tulee itse kullakin eteen silloin, kun joutuu oppimaan myöskin avun saamisen, sen vastaanottamisen. Kiitokset liitolle ja myöskin omaishoitajayhdistyksen toimijoille ja kaikille niille ihmisille, jotka tekevät tätä työtä käytännössä. Kyllä me jaksetaan, mehän osataan tämä, eikä totta. Minä olen Jorma Laiho ja vaimo Karita. 2 vuotta sitten käytiin Oslossa ja siellä tapahtui tämä aivoveritulppa. Ja hänellä on oikea puoli halvaantunut, puhekyky on mennyt, samoin muistiet. Vaikka 100 kertaa sanoo jonkun sanan, niin hän ei muista sitä enempää enää. Minä olen yrittänyt nyt muutaman 1000 kertaa sanoa, että juodaanko me kahvia. Hän ei muista sitä, että mikä se kahvi on. Siinä meillä sitä urakkaa on. Samoin sitten, jos hän jotain haluaa, niin se tuntuu joskus vaikealta, kun ei osaa ilmaista itseään. Jos ei nyt pikkupoikana ymmärtänyt kaikkia, mitä äiti sanoi, niin ei nyt ymmärrä, mitä vaimo sanoo. Se on se kaikkein raskain oleminen. Tällä hetkellä me ollaan hoidettu kuljetus yksityisesti, että minä olen ollut auton kuljettajana, saanut vaimon etupenkille jollain tavalla kammettua. Silloin kun kuljetuksia olisi tarvittu, niin nämä odotukset on ollut ihan järjettömiä. Kun omaishoitajana toimii, niin siinä on 24 tuntia kiinni. Että jos yksi vakihoitaja, niin taikka sanotaan omaishoitaja jää pois kelkasta, sanotaan useammaksi päiväksi, useammaksi viikoksi, niin silloin kunnan resurssit ei siihen riitä tällä hetkellä. Siihen meillä niin olisi jotakin lääkettä keksittävää, että sitä resurssia riittäisi. Omaishoitajana, niin mullahan on, niin kuin kaikilla muillakin palkoillisilla, niin on kesäloma ja se me ollaan saatu hoidettua sillä tavalla, että kun tytär asuu 3 kilometrin päässä, niin hän on sitten hoitamassa äitiä sinä aikana, kun minä olen sitten kesälomalla. Mulla on suhteessa hyvin, mutta se oma jaksaminen, niin se on se, mikä on kaikkein suurinta ollut. Kyllä tästä näin, kunhan jaksetaan. Kokemusten jakaminen, vertaistuki ja yhdessä tekeminen ovat kasvattaneet liiton vahvaksi yhteisöksi. Siinä on mukana monia sitoutuneita toimijoita, omaishoitajia, paikallisyhdistyksiä sekä iso joukko vapaaehtoisia. Ylisosiaalineuvos Aulikki Kananoja, olitte perustamassa liittoa ja mukana toiminnassa sen alkuvuosina.
1990-luvulla puhuttiin, että omaishoito on ennaltaehkäisevää ja lykkää ikäihmisten niin sanotusti laitoshoitoon siirtymistä. Miten omaishoidon kehittäminen tuki tuolloin kotona asumista? No, silloin kun liitto perustettiin, niin tilannehan oli maassa hyvin kirjava. Kyllä musta tuntuu, että siinä taustalla oli kerta kaikkiaan se, että niitä tilanteita alkoi tulla tiettyjen järjestöjen piiriin niin paljon, että siinä oli pakko todeta, että nyt tässä tarvitaan semmoista yhteistä toimintaa, eli yhdistystä tekemään sitä. Ja siellä oli semmoinen ryhmä muodostunut, jonka puolesta ei oikeastaan kukaan ollut puhunut sillä tavalla ryhmänä. Ja se sitten johti siihen, että nämä ihmiset oli jäänyt jotenkin semmoiseen varjoon tältä julkiselta sosiaalipolitiikalta, ja sitten nähtiin, että nyt on tehtävä jotakin, että saadaan näkyviin tämä kysymys ja nämä ihmiset, jotka tekevät tärkeitä työtä. Meidän palvelurakenne oli hyvin kaksijakoinen, ja sitten kun tuli tarvetta raskaampaan hoitoon, niin sitten siirryttiin yleensä laitokseen. Ja omaishoito tuli ikään kuin siihen kotihoidon ja laitoshoidon väliin. Mutta mä sanoisin näin, että se kuva siitä, pystyttiinkö ihan oikeasti ehkäisemään laitoshoitoon siirtymistä, oli hyvin kirjava. Ja siihen samaan saumaanhan osui sitten tämä valtakunnallinen politiikka, jossa haluttiin vähentää laitospaikkoja, kun nähtiin, että Suomi on liian sairaala- ja laitosvaltainen maa. Ja se oli kyllä vähän onneton yhteensattuma, koska se edesauttoi myöskin sitä, että omaishoidon piiriin tuli paljon muutakin kuin tämmöistä ennaltaehkäisevää tai sitä varhaisvaihetta tukevaa, kotona tukevaa palvelua. Ja tämä on juuri se iso kysymys, että meiltä puuttuu ikään kuin tästä palvelukokonaisuudesta sellainen palikka tai sellainen osa-alue, joka tekisi mahdolliseksi sen, että jopa omaishoitoa voitaisiin pidempäänkin jatkaa, jos siinä olisi välillä niitä lepovaiheita, semmoisia lyhytjaksoja, jossa omaishoitaja itse voisi elpyä ja vähän elää omaa elämäänsä. Ja jossa ei kysymys olisi siitä, että tätä hoitoa tarvitsevaa ihmistä heiteltäisiin paikasta toiseen, vaan olisi pysyvä verkko. Ja minusta tämä pakko tai itsemääräämisoikeuden puute tulee siitä, että jos vaihtoehtoja ei ole. Tässä on kyllä hyvin monia semmoisia näkökohtia, jotka on vaikeaa sovittaa yhteen. Että teoria ja periaatteet on yhtäällä ja sitten käytännön realiteetit kulkee vähän toista tietä. Semmoinen välivaiheen verkko tai semmoinen, jotkut puhuu vain intervallihoidosta, jota se tietysti tavallaan on, mutta siis mä näkisin sen paljon vähän laajempana tukiverkkona, että omaishoitaja tietäisi, että kun hän väsyy, niin hänellä on joku mahdollisuus saada oma lepovaiheensa, ja kuitenkin tämä hoitoa tarvitseva omainen, on se sitten kysymyksessä vaikeasti vammainen henkilö tai vanha ihminen, niin hän saa turvallisen ja tutun hoivan siinä aikana. Tämä vaikeavammaisten lasten perheet on kyllä semmoinen, joka tässä omaishoidon piirissä on tosi tärkeä. Se ei ole lukumääräisesti ehkä niin suuri kuin vanhat ihmiset, että se helposti sitten sen jälkeen. Ja sitten niillä on kyllä kuitenkin näitä omia verkostoja, että nehän on kehittänyt sitä aika paljon sitä vertaisryhmätoimintaa. Mutta siitä huolimatta siis se tuen ja avun tarve on niin mittaamaton.
Ronja Backström. Ronja on 10 vuotta ja mä oon toiminut omaishoitajana nyt onko se 8,5 vuotta. Ronjalla on tosi vaikea synnynnäiden sydänvika ja hän on leikattu 7 kertaa avosydänleikkauksia. 1 keuhkonpoistoleikkaus on tehty ja useita sydänkatetrointeja on tehty hänelle. Ronjalla on tahdistin. Sydän ei omatoimisesti jaksaa toimia ilman sitä. Se tekee se kokonaisuus niin vaikea hänelle, että hän väsyy herkemmin kuin sisarukset tai normilapset, että voimat ei vaan riitä. Et se on kyllä vaatinut tosi paljon erikoisjärjestelyjä koko perheelle. Ja se on minulta vaatinut tosi paljon. Se on kunnon työ kaikki päivät ja näin, että mä en ole nyt 10 vuoteen sillä viisi säännöllisesti pystynyt olemaan työelämässä. Et kyllä se taloudellisesti on, että ei sillä omaishoitaja palkalla pärjää ilman, että tekisi mitään töitä. Kun aamulla voi kaikki olla ok ja että sitten voi yhtäkkiä tulla sairaalareissu tai voi tulla soitto koulusta, että Ronja on niin väsynyt nyt, että nyt ei vaan voimat enää riitä, niin pitää hakea hänet koulusta aikaisemmin. Onneksi Ronjalla on sähköpolkupyörä, muuten ei tulisi pyöräilystä mitään. Silloin kun mä aloitin omaishoitajana ja silloin kun oli väsynyt ja voimat oli just että riittäisi, niin piti kaikki tiedot ja kaikki nämä selvittää itse. Onneksi on ollut siellä tämä omaishoitajaliitto, että on ollut neuvontanumero, mikä aina on voinut soittaa ja kysyä ja siinä on saatu hyviä neuvoja ja apua. Se tieto olisi kyllä tärkeää saada enemmän jotenkin ulos kaikille, että mitä se oikeasti tarkoittaa se omaishoitaja. Tämä on meidän työ ja se on iso ja raskas työ. Meillä on metsässä erityinen paikka, jona aina välillä tehdään retki. Ja siellä me voidaan hetkeksi unohtaa nämä arjen huolet. Omaishoitoa tarkastellaan usein yksityisenä asiana, perheen sisäisenä hoivatyönä. Tämä siitä huolimatta, että omaisten antama hoivapanos tuo yhteiskunnalle merkittäviä säästöjä. Näihin näkökulmiin haemme vastauksia Jyväskylän yliopistosta. Professori Teppo Kröger, olette tutkineet sekä kansallisesti että kansainvälisesti hoivapalveluiden rakenteita ja hoivan rakenteita sekä niiden kehitystä. Mitkä ovat mielestänne keskeisimmät omaishoitoa koskevat haasteet Suomessa ja sitten varsinkin kun mietitään näitä ikääntymän hoivan näkökulmasta? Koko hoivapolitiikan keskeisin kysymys on itse asiassa työnjako julkisen sektorin vastuun ja perheiden ja omaisten vastuun välillä. Ja Suomessa viime vuosien ja vuosikymmenen kehitys on itse asiassa edennyt siihen, että julkisen sektorin vastuut on rajattu entistä tiukemmin. Tutkimuksessa puhutaan niin sanotusta refamilisaatiosta, eli se kertoo siis perheiden merkityksen ja vastuun kasvamisesta. Kuntien ja omaisten välillä tehtävät sopimukset ovat hyvin tutkimuksellisesti mielenkiintoisia, koska ne todellakin yhdistävät yhtäältä yksityistä aluetta, perheen aluetta ja sitten toisaalta julkisen sektorin julkista toimintakenttää. Tutkijat puhuvat, että siinä informaali ja formaali sekoittuvat keskenään ja itse asiassa siitä muodostuu tällainen semiformaali alue. Eli kerta kaikkiaan siinä sotkeutuvat niin yksityiselämän kuin julkisen hallinnon logiikat ja toimintaperiaatteet. Ja tämä on varsin niin kuin historiallisesti varsin tuore malli ja se on koko ajan muuttumassa. Ja tämä on myöskin, siinä myös piilee omat riskinsä, siinä pitää olla aika tarkkana, että kuinka paljon
sitten todellakin painopistettä asetetaan perheelle ja saavatko samaan aikaan riittävää tukea siihen omaan toimintaansa ja omaisista huolehtimiseen. Tällaisessa pohjoismaisessa hyvinvointivaltiossa, kuten Suomessa, niin nämä talouden rajat ovat jossain mielessä tulleet vastaan, tai ainakin on iso keskustelu siitä, että missä kulkee ne rajat, missä kulkee kestävyysvajeen äärimmäinen reuna. Ja osittain tästä syystä on varmasti Suomen kaltaisessa maassa pyritty osaltaan rajoittamaan julkisen sektorin vastuuta. Tämä on todella tärkeä kysymys, sukupuolen ja omaishoidon suhde, että omaishoito on ehdottomasti sukupuolikysymys. Se on sitä aina ollut ja tulee varmasti olemaankin niin kauan, kunnes hoivassa saavutetaan jonkinlainen sukupuolten välinen tasapaino. Sanoisin, että tällä hetkellä jo esimerkiksi puolisoiden välisessä hoivassa ollaan aika lähellä miesten ja naisten tasa-arvoa ja yhtäläistä vastuuta, mutta monissa muissa omaishoivan alueilla ollaan siitä vielä aika kaukana. Esimerkiksi omien vanhempien hoitamisessa tai vaikkapa vammaisten lasten hoitamisessa se vielä jää naisten tehtäväksi hyvin suuressa osin. Ja jos naiset kuitenkin jäävät osittain pois työmarkkinoilta omaishoitovelvoitteiden johdosta, se luonnollisesti korostaa miesten ja naisten välistä epätasa-arvoa. Omaishoidosta voi tulla köyhyysloukku varsinkin silloin, jos ihmiset joutuvat tekemään valinnan omaishoitoroolin ja työelämään osallistumisen välillä. Tässä olisi erittäin tärkeää kehittää niitä tapoja, joilla ihmiset voivat yhdistää omaisista huolehtimisen ja toisaalta ansiotyössä käymisen. Näitä tapoja voivat olla erilaiset työelämän joustot, työaikojen, työpaikan joustot. Osa-aikatyö on Suomessa aika harvinaista. Se kyllä mahdollistaisi omaishoidon yhdistämisen ansiotyöhön eri tavoin. Ja kyllä mun mielestä meillä pitäisi keskustella vakavasti myöskin siitä, että tarvitaanko meillä aiempaa vahvempi järjestelmä ansionmenetysten korvaamiseen silloin, kun ne ansionmenetykset johtuvat omaishoidosta ja sen vastuista. Omaishoito on ehkä ollut Suomessa vähän sellainen toisarvoinen tekijä. Esimerkiksi sukupuolikysymyksenä omaishoidosta ei ole puhuttu läheskään niin paljon kuin lastenhoidosta, vaikka se on varsinkin tulevaisuudessa entistä suurempi kysymys. Ja myös työelämän näkökulmasta meillä paljon puhutaan työelämään osallistumisen tukemisesta ja jopa sen osallistumisasteen nostamisesta, mutta meillä ei ole vielä otettu vakavasti keskusteluun sitä, että mitä se edellyttää ja mitä se edellyttää esimerkiksi omaishoitajien tukemisen suhteen. Ja koko meidän pohjoismainen hyvinvointimalli lähtee ajatuksesta, että pyritään minimoimaan ihmisten ja ihmisryhmien välinen eriarvoisuus ja mahdollisuuksien erilaisuus. Ja myös kansainvälisessä tutkimuksessa on havaittu aika paljon, että omaishoito on erityisen yleistä vähän koulutetuilla ja pienituloisilla ihmisryhmillä, joten tämä omaishoito kytkeytyy myöskin yleiseen yhteiskunnalliseen eriarvoisuuteen ja on riski olemassa, että se yhtäältä voimistaa niitä tai ainakin heijastaa niitä, jolloin on kyllä tärkeää koko ajan pohtia sitä, että miten hoivapolitiikka ja erityisesti omaishoitajien tukemisen toimenpiteet, ylläpitävätkö ne näitä eriarvoisuuksia vai poistavatko niitä? Meidän niin kuin virallisessa hoivapolitiikassa on tietty ristiriitaisuus, että lainsäädännön perusteella ensisijainen vastuu ikäihmisistä on itse asiassa julkisella sektorilla, tällä hetkellä kunnilla, tulevaisuudessa ilmeisesti näillä hyvinvointialueilla, mutta käytännössä kuitenkin oletetaan, että omaiset silloin, aina kun mahdollista, niin kantavat hyvin pitkälti vastuuta läheisistään. Tässä on niin kuin tällainen pohjimmillaan oleva tietty ristiriitaisuus, ja mun mielestä tämä on sinänsä ongelmallista, että meillä vähän sanotaan yhdellä tavalla esimerkiksi lainsäädännössä ja sitten kuitenkin käytännössä toimitaan toisin. Että olisi kyllä tärkeää, että tämä periaatteet ja toiminnat saataisiin enemmän samalle linjalle ja yhtenäiseksi keskenään.
Kaikkein tärkein asia ehkä, miten omaishoidosta ja miten Suomesta tulisi omaishoitoystävällinen yhteiskunta, on se, että omaishoito on ja siitä tulee vapaa valinta. Me tutkimuksessa usein puhutaan tällaisesta pakotetusta altruismista, siitä, että monilla omaishoitajilla ei ole muuta vaihtoehtoa kuin ryhtyä omaishoitajaksi, jos he haluavat turvata omaisensa hyvän hoidon. Näin ei saisi olla, vaan pitäisi olla useampia vaihtoehtoja ja hoivapalvelujärjestelmän pitää tarjota jokaiselle toinen vaihtoehto. Ja ainoastaan silloin, jos ollaan siinä tilanteessa, että jokainen omaishoitaja ryhtyy siihen tehtävään vapaasta tahdostaan, on mahdollista, että meidän yhteiskunnastamme tulee omaishoito- ja perheystävällinen yhteiskunta. Ja tämän jälkeenkin, tämän valinnan jälkeen, pitää muistaa se, että omaishoitajia ei pidä eikä voi jättää yksin. He tarvitsevat kaikki monenlaista tukea, niin taloudellista tukea kuin henkistä ja sosiaalista tukea. Nimeni on Eero Veikkoniemi ja olen vaimoni Anian omaishoitaja. Ollut nyt kohta 17 vuotta. Ania sai silloin aikanaan ensin aivoveritulpan ja sitten sitä hoidettaessa saman tien aivoverenvuodon. Ensin olin osa-aikaisesti töissä ja osan aikaa hoidin Aniaa. Ja nyt olen sitten puolittain eläkkeellä eli pääasiassa kotona. Mä olin alussa aika pitkään semmoinen sopimukseton omaishoitaja, eli mulla ei ollut kunnan kanssa, en ollut tehnyt omaishoidon tuen sopimusta. Ja sanoin itteni aina paperittomaksi omaishoitajaksi. Silloin oli aika vaikeaa usein se, että ei oikein tiennyt, että mistä niitä palveluita kunnalta saa ja mitä kaikkia palveluita edes omaishoitaja voi odottaa saavansa. Nyt kun on ollut jo vuosikausia omaishoitaja, niin nyt se alkaa olla jo polut tuttuja ja se olisi ehkä sellainen asia, jota kannattaisi aina miettiä, että mitä kaikkia asioita uudelle omaishoitajalle kerrotaan ja missä järjestyksessä ja minkä suuruisina annoksina, että ne tulisi ymmärretyksi. Toinen asia, johon toivoisin enemmän selkeyttä, olisi nämä omaishoitajan lomat. Eli nythän omaishoidon sopimukseen kuuluu 2 tai 3 vapaapäivää kuukaudessa. Ja olisi kiva, jos niihin saisi semmoista ennalta määrättyä säännöllisyyttä, että voisi olla esimerkiksi tietty jakso, että olisi vaikka 5 viikon välein olisi viikko vapaata ja tietäisi, että se jakso toistuu ja olisi hoitopaikka valmiina. Se helpottaisi monesti tätä asioiden järjestelyä ja elämänjärjestelyä. Semmoisen viestin voisin lähettää päättäjille, että nämä omaishoidon tuen perusteet olisi hyvä saada koko maassa kaikissa kunnissa samanlaisiksi. Me esimerkiksi Anian kanssa oltaisiin halukkaita muuttaa tuonne mun entiseen kotikuntaan, eli Nokialle. Mutta ei uskalleta muuttaa, kun ei olla varmoja, että saadaanko me omaishoidon tukea siellä. Ja siinä on huomannut, että tuommoinen vertaistuki, mitä omaishoitoyhdistyksestä saa, niin se on auttanut paljon siinä, että sieltä kautta niin kun asiat on selvinnyt monesti ja huomaa sen, että ei ole yksin näiden asioiden kanssa. Mutta muuta meillä on tässä vuosien kuluessa niin elämä asettunut sellainen uomiinsa, että ainakin omasta mielestäni mä oon sopeutunut tähän tilanteeseen suhteellisen hyvin. Ja meillä ei ole niin kovin suuria murheita elämässä. Mutta sen voin kyllä sanoa, että monta vuotta menee siihen sen ymmärtämiseen, että tämä on niin uutta semmoista normaalia elämää meillä.
Suomessa arvioidaan olevan noin 350 000 pääasiallisessa auttamisvastuussa olevaa läheistä ja omaista. Näistä noin 50 000 on tehnyt omaishoitajasopimuksen kunnan kanssa. Mukana on kaikenikäisiä omaishoitajia hyvin moninaisissa hoivatilanteissa. Heidän tarpeistaan keskustelemme eduskunnan puhemiehen Anu Vehviläisen kanssa. Eduskunnan puhemies Anu Vehviläinen, miten arvioisitte omaisten vastuun kasvua suhteessa palvelujärjestelmään ja sen haasteisiin? Mä ajattelen sitä niin, että tämä omaisten hoivavastuu ja sitten julkisen vallan vastuu ihmisten hyvinvoinnista, niin ne ei ole kyllä tasapainossa. Ja tästä totta kai tullaan kysymykseen omaishoitoon, että erityisen paljon on yli 300 000 erilaista omaishoitotilannetta, ja he kantavat todellakin läheisestään ison vastuun. Että kyllä mä niin ajattelen, kun mä luen perustuslakia ja ihmisten perusoikeuksia ja oikeutta saada sosiaali- ja terveyspalveluita, niin Suomessa pitää olla julkisella vallalla se ensisijainen vastuu, mutta omaiset tekevät totta kai, jokainen meistä tekee oman läheisensä eteen paljon semmoista niin kuin tukityötä ja aputyötä, mutta omaishoitajuus ja vielä sellainen sitova omaishoitajuus ihan oma kysymyksensä. Ja tässä on tietysti tärkeää, että me saataisiin sosiaali- ja terveyspalveluita uudistettua niin, että ne sosiaalipalvelut, vanhustyön palvelut tai omaishoitoon liittyvät tukipalvelut, että ne ihan oikeasti tavoittaisivat sitten ne perheet ja ne kotitaloudet, joissa sitä apua ja tukea tarvitaan. Ja osittain on kysymys kyllä siitä, että kaikki perheet tai kaikissa tilanteissa ei tunneta sitä, että on mahdollista saada myös omaishoidon tukea. Eli mä ajattelen, että sitä neuvontaa, informaatiota siitä pitää kyllä pystyä oikeasti sanomaan. Totta kai meidän sosiaalitoimi, terveyskeskukset on tärkeitä tässä kohtaa, mutta sitten kun tuli esille tämä eri kuntien tilanne, niin nyt tietysti se, että me ollaan nyt laittamassa näitä sosiaali- ja terveyspalveluita vahvemmille harteille, eli ei enää se noin 300 kuntaa hoida niitä yksin, vaan on sitten maakunnallinen taso, jolla hoidetaan sitä sosiaali- ja terveyspalveluita, niin kyllähän se yhtenäistää niitä käytäntöjä. Ja tällä tavalla on tehty jo aika isossa osassa Suomea. Sitten mä aina haluan sanoa sen, että omaishoitotilanteet vaihtelevat tosi kovasti. Ja meillä on aika suurella yleisöllä, jotka ei ole lähipiirissä omaishoitoa tai tunne sitä, niin ajattelee, että aina se ikäihminen hoitaa toista ikäihmistä, vanhus hoitaa vanhusta. Mutta entistä enemmän meillä on tilanteita, missä on työssä käyviä omaishoitajia, jotka saattavat hoitaa omia vanhempiaan, tai heillä on sitten vaikka pitkäaikaissairas tai vammainen lapsi. Että yksikään omaishoitotilanne ei ole täsmälleen identtinen toisen omaishoitotilanteen kanssa. Ja tämä on se, että me tarvitaan sekä paikallisesti ja alueellisesti ja myös täällä valtakunnan politiikan päässä parempaa ymmärrystä siihen, että omaishoitotilanteet vaihtelevat tosi kovasti ja ne tarvitsevat myös sen takia erilaisia tuki- ja apumuotoja. Omaishoitajaliitto on kyllä ihan paras. Omaishoitajat itse ovat paras arvioimaan ja mä tiedän, että Omaishoitajaliittoon kuuluu kymmeniä yhdistyksiä eri puolilla Suomea ja he ovat hirmu aktiivisesti keskenään tekemissä. Heillä on paras käsitys siitä käytännön asioista, joka toistuu ja toistuu. Ollaanpa lännessä, idässä, pohjoisessa tai täällä pääkaupunkiseudulla. Et mä ajattelen sillä tavalla, että enemmänkin on ehkä niin, että meidän päättäjien sekä kunta- ja maakuntatason päättäjien myös täällä eduskunnassa, niin meidän pitää kuunnella erittäin tarkalla korvalla, mitä Omaishoitajaliitto sanoo, että mitkä niitä prioriteetteja on. Olen huomannut sen, että he ovat siellä päivittämässä tätä ohjelmaa ja katsomassa pidemmälle nyt eteenpäin, eikä pelkästään seuraavaan vuoteen. Ja se on aivan oikein. Mä ajattelen, että se kuningasajatus silloin 2000-luvun alussa oli valtakunnalliset yhtenäiset kriteerit. Ja siihen tehtiin raha-automaattiyhdistyksen projektia ja me otettiin täällä tästä asiasta kantaa valtiovarainvaliokunnassa, jonka jäsen sain silloin olla. Ja se ei ole kyllä poistunut mun mielestä edelläänkään. Mä ajattelen edelleenkin, että suomalaisessa yhteiskunnassa semmoinen yhteisöllisyys ja läheisistä huolehtiminen on edelleenkin tärkeä arvo, mutta mä
ei tule helpommaksi, koska meistä niin moni on kaukana omista vanhemmistaan ja omista läheisistään. Että niin minäkin ajattelen omalta osaltani, että kun asun eri paikkakunnalla oman äitini kanssa, että mä niin kuin ajattelen sitä, että miten minä pystyn jatkossa hoitamaan hänen asioitaan. Ja tämä on erittäin tämä on varmaan miljoonien suomalaisten asia, että omat läheiset asuu aika pitkän matkan päässä. Ja meidän pitää yrittää löytää niitä tukivälineitä, että miten me pystytään heitä tukemaan siinä omassa elämisessä, että tämä elämänkaari olisi arvokas ja hyvä sinne loppuun saakka. Minä olen Maija-Liisa Salbum ja mulla on tämä elämänkumppanini Eerikki, niin sitten nyt on 6 vai 7 vuotta, kun Eerikki sanoi mulle, että hän haluaisi mennä muistitestiin. Ja se neurologi diagnosoi sitten, että on alkava Alzheimer-tauti. Ja sitten sanoi just sen muistitestin perusteella, että kaikki aseenkantoluvat pitää ottaa häneltä pois. Ja se oli meidän ihana yhteinen harrastus, tämä metsästys, mutta myöskin kalastus, että me ollaan kalastettu. Jos ajatellaan meidän arkea, niin luetaan Hesari tarkkaan ja Eerikki varsinkin tykkää lukea Hesaria ja lukee sitä moneen kertaan päivässä. Ja kuulin tuolla omaishoitajaryhmässä semmoisen asian, että ne on ottaneet semmoisen fysioterapeutin ja jos minä panen Eerikin jumppaamaan, niin selkä on niin kipeä, että ei mitenkään voi. Mutta kun meppi tulee meille, niin ei ole mitään ongelmaa. Hän onkin ammattilainen. Ei mitään ongelmaa. Niin. Ja tämä vertaistuki on semmoinen asia, jota kannattaa kehittää todella paljon. Nämä on aivan mahtavia nämä meidän OHOI-ryhmän kokoukset, että me voidaan mennä sinne ja me voidaan itkeä ja nauraa ja ottaa kaikki tuo esille. Ja me tiedetään, että kun me lähdetään sieltä omaishoitajaryhmästä, niin me ollaan saatu niin semmoinen hyvä mieli ja tietää, että kukaan ei niistä asioista sen kummemmin puhu, vaan kaikki kokee ne että omalla tavallaan ja sanotaan, että se on luottamuksellinen suhde ja antaa tosi paljon. Mutta me eletään tässä ja mikä on se skenaario, että mitä on niin kuin jatkossa tulossa, niin toivoisin, että me omaishoitajat saataisiin tuonne uudelle terveysasemalle semmoinen intervallipaikkoja, että voitaisiin vähäksi aikaa jättää nämä hoidettavat. Koska sitten kun se omaishoitaja väsyy eikä jaksa enää, niin sitten siinä ollaan semmoisessa tilanteessa, että molemmat joutuu hoitoon. Omaishoito koskettaa meitä jokaista jossakin vaiheessa elämäämme. Liiton tavoitteena on, että omaishoidon ymmärretään vaikuttavan monella eri yhteiskuntapolitiikan alueilla. Palaamme Omaishoitajaliittoon, missä liiton nykyinen puheenjohtaja Sari Raassina tuo esille, miten tärkeää on löytää joustavia ratkaisuja tukemaan omaishoitajia. Omaishoitajaliiton hallituksen nykyisenä puheenjohtajana, miten te näkisitte, että kuntien palvelut saataisiin paremmin vastaamaan näihin moninaisiin omaishoitotilanteisiin? No ehkä kyse on siitä, että tämä omaishoito tunnustettaisiin ja tunnistettaisiin eri puolilla Suomea erilaisissa palvelujärjestelmissä entistä selkeämmin. Mä uskon siihen, että kun sote-uudistuksen kautta toivottavasti päästään mahdollisimman nopeasti siihen, että järjestäjien määrä vähenee, niin myös sitä kautta sitten palveluiden saavutettavuus ja niiden yhdenvertaisuus toteutuu ainakin sitten hyvinvointialueiden osalta tulevaisuudessa yhdenvertaisemmin eri toimijoiden ja eri tilanteissa olevien omaishoitajien kanssa. Meillä Omaishoitajaliitossa kolmannen sektorin toimijana, niin meillä on oma osaamisemme annettavana ja siinä mielessä toivon, että jatkossa
myöskin kuka tahansa se palvelun järjestäjä sitten yhteiskunnan tasolla on, niin meidät kolmannen sektorin toimijat myös huomioidaan sitten osana sitä palveluketjua ja meidän asiantuntijoita voidaan käyttää jatkossakin hyväksi. Keskeisenä mä pidän sitä, että omaishoitajien sekä lyhytaikaiseen että vähän sitten pidempiaikaiseen omaishoitotilanteeseen sitoutuvien omaishoitajien sosiaaliturvaan saadaan olennaisia parannuksia. Meillä on tällä hetkellä se tilanne, että työelämän vaativuus on sitä tasoa, että on vaikea ajatella, että on 3 kuukautta tai puoli vuotta työelämästä ja edelleenkin omaishoitajuus on valinta, joka vaikuttaa sitten usein elämänkaaren eri vaiheissa ja jos ajatellaan, että työuraan tulee vaikka puolen vuoden katko, niin sillä on vaikutuksia myöskin sitten sen omaishoitajan eläketurvaan ja mä todellakin toivon sitä, että sitten kun me se sotu-uudistus viedään tässä yhteiskunnassa eteenpäin, omaishoitajuus tunnistetaan siinä keskeiseksi asiaksi ja mahdollistetaan myöskin sitten työelämäjoustojen kautta se osallisuus omaishoitajuuteen. Ja kyllä se omaishoitajuuden niin kuin tukeminen pitää lähteä sen hoitaja-hoidettava parin tilanteen arvioimisesta ja niiden tukitoimien oikeasta kohdentamisesta. Ihan perusasia on omaishoitajien vapaapäivien ja loma-aikojen toteutuminen siten, että saadaan se sijaishuolto toteutumaan turvallisesti ja laadukkaasti siten, että sen hoidettavan kunto ei sitten sen lomajakson aikana heikkene ja aloitetaan sitten taas korjaamaan sitä tilannetta. Ja taas sitten toisaalta myöskin monta kertaa tarvitaan sinne kotiin myöskin muita palveluita, jotta se omaishoitotilanteet tulisi hyvin hoidettua. Enemmän räätälöimistä, enemmän tunnistamista niiden raskaiden tilanteiden osalta ja myöskin omaishoitajille enemmän sellaista ajattelua siihen, että sitä apua pitää pyytää, sitä pitää saada ja omat jaksamisen rajat pitää tunnistaa. Ja mä toivon jatkossakin, että kun meidän palvelujärjestelmä muuttuu, niin ymmärretään näiden kolmannen sektorin organisaatioiden merkitys paitsi tiedon välityksessä, mutta myöskin tämän lähituen ja myöskin informaation jakajana. Ja mä uskon, että omaishoitajayhdistyksillä sekä paikallisesti että täällä valtakunnan tasolla, niin meillä on paljon annettavaa myöskin tulevaisuudessa omaishoitajien tekemän arvokkaan työn tukemiseen. Mutta kyllä me ennen muuta ollaan myöskin edunvalvoja. Sitä kautta kun yhteiskunta kehittyy, niin meillä on paljon niitä kohtia, joissa omaishoidon tunnustaminen ja tunnistaminen vaatii vielä paljon työtä ihan lainsäädäntötasolle saakka. Toinen, mikä vaatii muutosta, on asenteet ja se asenneilmapiiri siihen, että se omaishoitajuus on arvokas elämänvaihe, johon ihminen voi toivottavasti tulevaisuudessa paremmin sitoutua. Että ihminen voisi antaa semmoisen arvokkaan ajan elämästään toimia esimerkiksi saattohoitotilanteessa läheisen omaishoitajana. Tämä vaatii muutoksia meidän työelämäkysymysten kanssa ja lainsäädännössä, esimerkiksi hoivavapaan mahdollistaminen ja toivottavasti tulevaisuudessa myös siihen hoivavapaaseen liittyvän ansioturvan turvaaminen, niin pidän sitä semmoisena isona tavoitteena ja toivon, että lähitulevaisuudessa sellaiset muutokset meidän yhteiskunnassa toteutuu, koska se on matka kohti inhimillisempää ja ihmisläheisempää yhteiskuntaa. Yhteiskunnan tehtävänä mun mielestä on mahdollistaa niitä ihmisten valintoja ja jos on tahto ja halu ja mahdollisuus henkilökohtaisista syistä olla omaishoitajana tilanteessa, jossa sitä työtä tarvitaan, niin kyllä yhteiskunnan tehtävänä on silloin tarjota ne edellytykset sille, koska tämä on kuitenkin sekä taloudellisesti yhteiskunnalle äärimmäisen hyödyllistä ja edullista tapaa järjestää hoitoa, mutta myöskin äärimmäisen inhimillistä ja arvokasta työtä, jota sitten siellä kodeissa tehdään. No vaikein asia minulle on ollut se, että semmoinen niin kuin, ystävyys ja kanssakäyminen on muuttunut toisenlaiseksi. Mulla on ollut nyt semmoinen uusi keino tässä, että mä kirjoitan päiväkirjaa. Mä kirjoitan sitä aamulla ja illalla. Ja mä paan sinne ne asiat, jotka mä olisin muuten keskustellut Eerikin kanssa. Mä voin keskustella sen päiväkirjan kanssa.